Ootas vähän. Ja kokeile mennä ylös tossa. Käännä vasemmalle. Joo. Siit vaan nyt. Älä paina jarrua. Ja nyt kaasuu vaan. Tää?
No niin. No niin, kaasu vaan. Ottaahan nekin. Ei ottanut. Oota! Mitä? Vai meni se? Meni alle, tuu vaan. Hyvä, se tässä nyt on
Se on lämmin touhu, varsinkin tollaisessa puussa. Veivaa sarvii! Ota pakki! Pakkia! Se kellu on kumea. Niin kellu. Ja nyt tonne päin! Käännä sarvii! Tonne päin! Anna mennä vaan! Ei se oo ku moottorin merkki vaan. Taaksepäin! Tai sit tänne päin! Niin, jompaa kumpaa. Kokeile ees takaisin jompaa kumpaa suuntaan, niin se menee aina. Kyttele! Tää? Tai onko päällä? Niin no, nyt kyttele! Älä nyt mittarista tossa välissä! Pellää kaasua tähän! Ihan hissukseen! Ja heiluttele sarvii samaan! Vielä vähemmän! Ihan vähän, ihan pikkasen vaan! Vähemmän! Nyt heiluttelet ihan pikkasen vaan kaasua ja heiluttelet. Käännä vaan tonne!